Kurkataan tuonne meidän Laikan leffasaliinkin. Se näytös on alkamassa, mutta me ehditään. Eli tässä se on valmiina. Te näette siitä rakennusvaiheesta juttua sitten siellä ensi-ilta-elokuvassa ja myöhemminkin. Akin värit, Akin sisustus, Cinema Laika, Kino Laika. Ja nämä popparasiat tulee olemaan siellä Tokiossakin tuttuja. Täällä Suomessa on jo lunta ja tuolla joulukuuset, odotellaan joulua, mutta yhtä innolla on siinä Cinema Laikan, ennen Cinema Laikan elokuvaa te tulette kuulemaan ja näkemään Kino Laikan oman leffatrailerin. Siinä on Kati Outisen ja aidon laikakoiran ääni. Ja tässä on kauniita terveisiä. Kuolleet lehdet. Hienoa elokuva, julistetaidetta. Ja tuossa ylhäällä Kino Laikan baarin seinässä on Cinema Laikan ohjaaja Velkko Vidakin maalaama taulu Traversee. Hän jätti sen meille muistoksi kuvausajoilta. Tervetuloa kesällä Karkkilaan pakettimatkailemaan Kino Laikaan. Täällä on Kaurismäki-festarit, luontoretkiä, musiikkia, erittäin kaurismäkeläistä tunnelmaa ja takuvarmasti lämmin vastaanotto. Olemme täällä Laikassa vieraanvaraisia, tykkäämme ihmisistä ja elokuvahulluista myös.